Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt jos karkeasti ottaen, niin puhutaan, että 1,5 miljoonan suomalaisen nämä puhelinnumerot on vuotaneet. Ja nyt sellainen varoituksen paikka. Mullekin on tullut useita yhteydenottoja jo. Ja tämä on tämä vanha ongelma, mutta todellinen ongelma. Nyt kun näitä puhelinnumeroja on kalasteltu, tietysti se koskee myöskin sähköposteja ja muita, niin siellä tulee näitä kalasteluviestejä erilaisia. Eli se vanha sääntö on hyvin yksinkertainen. Jos se viesti, jonka saatte, vaikuttaa liian hyvältä ollakseen totta, niin se todennäköisesti ei ole totta. Jos teille tulee viesti, että eikö viesti, että olette lottovoittaja ja painakaa vaan niin ihan varmasti ei Veikkaus sillä lailla toimittaa mikään lottojuttu, että painatte vaan nappulaa ja rahat tulee tilille. Ja ne voi tietää, mistä ne tietää sen puhelinnumeron, johon ne ottaa yhteyttä, tai sähköpostiosoitteen, että te tuskin on mihinkään arvontaa sellaisia antanut, ja vaikka olisittekin, niin eihän ne nyt käske jotain klikata, vaan kyllä siinä tutkittaisiin teidän henkilöllisyydet ja muuta kautta, ja pitäisi teidän muistaa johonkin osallistuneenekin. Mutta kaikkiin nyt kannattaa erityisen huolella, kaikkiin liitetiedostoihin, kaikkiin semmoisiin, jossa teitä pyydetään rahaa tai ilmoitetaan, että teille on tulossa rahaa, kannattaa ensin moneen kertaan tarkistaa asiat ennen kuin menee klikkaamaan yhtään mitään. Pääsääntöisesti ei kannata klikata ollenkaan, koska ne asiat, taloudelliset maksuliikenteet tai voitot tai muut, niin jos te ette klikkaa, niin kyllä ne osaa ottaa yhteyttä teihin ihan pankkien kautta, pankit ja eri viranomaiset sieltä viranomaispalveluiden kautta ja niin poispäin. Ja poliisikaan ei ota teihin noin vaan yhteyttä ja kalastele teidän henkilökohtaisia tietoja. Eli mun mielestä nyt olisi ihan hyvä laittaa stopit. Ei katso mitään liitettyä, siis laittakaa suodattimet, ja puhelimien tietysti on vaikea laittaa suodattimia, niin suodattakaa itse. Älkää avatko mitään viestiä, joka vaatii jotakin, vaan katsokaa vaan ne viestit, jotka olette varmoja, että ne tulee varmasta ja luotettavasta lähteestä. Eikä siihenkään kannata, koska ne voinut kaapata teidän. Jos on puhelimen kaapannut, niin ne on kaapannut ne puhelinnumerot ja niin poispäin. Ne voi olla kaapannut teidän Facebook-tilinne tai jonkun muun. Jotenka se, että vaikka tuttukin lähettää viestiä, niin pitää katsoa se sisältö. Pyydetäänkö siinä rahaa tai jotain muuta, niin silloin älkää todellakaan tehkö mitään sellaisia hätiköityjä johtopäätöksiä tai toimintaa. Ja näitä rahankirjeitä, niin niitä tulee melkein kaikille jossain vaiheessa, että on joku, joka on kovassa tarpeessa erilaisten keksintöjen kautta, että tarvitsisi vaan vähän ja sitten on tulossa isot rahat. Tämmöisiä ihmisten huijaamisia, niitä on nyt ollut todella paljon ja poliisikin on niistä kertonut ja hyvin vähän niitä on saatu sitten kiinni. Ei, niin se on vaikea saada kiinni tämmöisiä nettihuijareita. Eli ollaan nyt viisaampia kuin ne nettihuijarit eikä availla mitään ylimääräisiä liitetiedostoja, eikä katsota, eikä vastata, jos vähäkään on jotakin epäilyksen alaista jossain tekstiviestissä, sähköpostissa tai jossain muualla. Sillä nyt on todella syytä olla varovainen, koska muutenkin elämme taloudellisesti haasteellisia aikoja, niin ei tässä nyt enää tarvitse, että kaiken maailman rikolliset saa meiltä vielä puijattua meidän rahamme. Tämmöisiä asioita minulla on nyt tässä mielessä ja todella ollaan varovaisia ja tarkkoja tämmöisten asioiden kanssa. Internet on suuri mahdollisuus, mutta se on myöskin suuri haaste. Ja siihen haasteeseen meidän pitää joka päivä, joka minuutti olla valmis vastaamaan sillä tavalla, että me emme sorru niihin houkutuksiin ja harhautusyrityksiin ja rikollisiin yrityksiin, mitä siellä meitä kohtaan suunnataan.
jos haluat olla pohtimassa näitä asioita, näitäkin asioita, niin älä epäröi, tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Peukuttaminen, tykkääminen, tilaaminen, sen tärkein asia on, että tämäkin video leviää ja mahdollisimman moni ihminen rupeisi todella varovaiseksi ja välttyisi tämmöisiltä katavilta rikollisten hyväksikäyttämisjutuilta. Ei se ole kiva tulla petetyksi ja rahat viedyksi tai pienikin rahan menetys, niin kyllähän se tällä tavalla rikollisten käsiin, niin eihän se ole fiksua ja nehän käyttää rikolliset sitten niitä pahoihin asioihin. Kiitos teille paljon ja jatketaan näiden tärkeiden, monien tärkeiden asioiden äärellä. Kiitos. Hei hei.